viikonloppuna Sladi Master-kisa, eli varmaan tämän kauden viimeinen kisa, ainakin mun osalta. Kerran kun tässä tulee pikkusen muutoksia tähän hallihommaan, ei joutu ruveta siivoon kaikkia paikkoja. Ja sitten voi olla muutenkin, ettei varmaan tietenkin kisoja ole sen enempää, kun pitää kaikkia maskipakkoja olla ja muuta. Niin. No niin, mutta homma on tämmönen. Että käytiin tuossa pedepäivillä vähän testaamassa niin kuin eskorttia, oli sliksi talla, mutta oli vielä sorajouse talla. Piru hyvin toimii ja mahtavasti kääntyi, mutta oli vähän pehmeä tuntunen alusta. Näin. Mutta autossa kyllä ei ollut kyllä yhtään mitään, jarrut oli ihan ok ja kaikki oli kiva, että päästä pitkästä aikaa vähän ajelemaan. Että nyt pitäisi vaihtaa renkaat ja sitten sunnuntaina suunnata kohti Lapua ja jos kävisi siellä vetää se viimeisen kisa. No joo, jos niin ihan rehellisiä ollaan, niin ei niin oikein taho niin sillä lailla, että kerkiä keskittyä kisaan, kun mun pitäisi suorittaa yksi tutkinto, niin joutuu enemmän tuohon valokuvauspuoleen melkein keskittyä enemmän kuin tuohon ajaamiseen. Joo, sitten siellä just niin pedepäivillä käytiin ajaamassa, niin siellä oli totta kai tuo mun vanha M3, millä en itse kerennyt käydä radalla ajaamassa, mutta oli kiva käydä kahtamassa, kun pojat jo sillä, että no pieniä ongelmia siinä, mutta mä uskon, että ensi vuonna, kun ne pääsee vähän saa reeniä alle, niin johan rupee pemmikin liikkumaan ja tulee varmasti kunnon aikoja.